Katsotaan tällä videolla, miten päästään alkuun BEM Design Softan käyttäjänä, jos on aivan itselle uusi ohjelma tai sitten on joskus käyttänyt, mutta ei enää edes tietokoneelta löydy tai ei ole pitkään aikaan ollut käytössä ohjelma, niin miten kannattaa aloittaa. Eli minulla on tässä auki Struusoftin kotisivut ja tässä itse asiassa olen suoraan siirtynyt sitten software- ja Fem Design, tuosta noin. Ja mitä suosittelen, niin kannattaa ehdottomasti tutkia täällä, että mitä tietoa täältä löytyy. Ja sitten kun siirrytään siihen tilanteeseen, että halutaan tuo ohjelma ainakin testikäyttöön itselle, niin painetaan tuosta Get Started Now. Ja tämä sitten avaa tämmöisen sivuikkunan, jossa löytyy oikeastaan kolme Tärkeintä heti ensimmäisenä tässä, eli tässä on Puuk-demo. Eli tätä kautta saat puukattua itsellesi demon, joka ei maksa mitään. Ja tämän demon aikana tämä voi järjestää etänä tai ihan paikallisesti. Niin Struusoftin myynnistä vastaava henkilö sitten käy sinun kanssa läpi teidän yrityksen tarpeet ohjelmistolle kautta sitten, onko Struesoftilla sitten tarjota ohjelmaa niihin ratkaisuksi. Ja tästä nyt omalla nimellä, yrityksen nimellä, ja sitten kun laittaa vielä tuon maan, eli nyt kun on suomenkielinen manuaali kyseessä, niin tähän kun laittaa, että Suomi, niin sitten suomen kielellä saa jatkossa sitten palvelua, ja sieltä ottaa sitten Suomen vastuuhenkilö yhteyttä. Ja toinen vaihtoehto on sitten, jos ei halua tuota demoa, Tuo on vähän tuttu tuo ohjelma, mutta haluaa testata sitten, että kuinka hyvin soveltuu sitten nykyiseen yritystoimintaan, niin tuosta kun valitsee tuon Trial License ja sinne syöttää omat tietonsa, niin sitten yhteyshenkilö ottaa yhteyttä ja ehkä muutaman lisäkysymyksen kysyy sitten, että kenelle ohjelma asennetaan ja että pääsee varmasti alkuun ja aktivoi sitten tuota koejakson tuosta. Kolmas vaihtoehto on sitten, eli student license, ja tänne oikeastaan kaikki samat tiedot, mitä muuallekin, mutta tänne sitten pitää muistaa tosiaan todistaa se, että on opiskelija oikeasti, eli mitä koululaitokselta saa todistuksen siitä, että toimii opiskelijana, niin tuohon pudottaa ja, tai valitsee ne tarvittavan todistuksen tuohon, niin sitten opiskelijalisenssi toimitetaan ja mikä tuossa opiskelijalisenssissä pitää todellakin muistaa, niin on nykyään hyvin yleistä, että käydään koulua ja ollaan sitten työelämässä samaan aikaan, niin sitten muistetaan, että jos käytetään tuota opiskelijalisenssiä, niin ei sekoiteta sitten työelämän projektien kanssa sitä. Ja tästä eteenpäin, jos mennään, eli ö, sanotaan, että teillä on yrityksellä käytössä aktiivinen FemDesign-lisenssi, mutta jostain syystä... Sitä ei ole tuota asennettuna, niin voidaan siirtyä tämmöiselle sivulle kun StruSoft Installer. Eli se löytyy tuolta samasta valikosta kun Software ja sitten StruSoft Installer. Ja tämä oikeastaan, mihin tämä viittaa, kauttaaltaan, niin meiltä löytyy täältä tietokoneelta tämmöinen, josta tämä on asennettuna tuosta Download-välilehdeltä. Ja tämä on oikeastaan, Struesoft Installer on sitten se ohjelma, joka, jota käytetään sitten kaikkien <coughs> tuota, ohjelmien hallinnointiin ja lisenssien hallinnointiin. Eli esimerkiksi FemDesignin ohjelman kohdalla, niin täältä näkyy, että mitkä FemDesign-ohjelmaversiot tänne tietokoneelle on asennettu. Ja täältä voi itse asiassa myöskin päivittää sitten, eli tästä näkee, että minulla ei ole tuo viimeisin versio tuossa, eli voisin tuosta suoraan päivittää sen tietokoneelle. Ja täältä myöskin sitten tärkein asia, eli Licensing and Settings välilehti, ja täältä sitten löytyy nämä tarvittavat työkalut sitten sen lisenssin hallintaan, ja ohjeet tähän lisenssin hallintaan löytyy sitten tästä nettisivulta, eli tuosta näkyy, että miten aktivoidaan lisenssi, ja miten tuota esimerkiksi, jos ei ole paikallinen lisenssi, vaan on tuo serverilisenssi, niin miten saadaan serverin yhteys, ja mitä lähtökohtaisesti siellä pitää olla serverillä asennettuna, että homma toimii. Ja tähän itse asiassa suosittelen ehdottomasti katsomaan tämän videokaits, jos vastaa yrityksen näistä lisenssiasioista. Eli tämä on englanninkielinen, mutta lähtökohtaisesti tämän jälkeen, kun tämän tutkii niin ja katsoo huolellisesti läpi, niin ymmärtää kyllä sitten, että miten noin lisenssiasiat toimii Femdesign ohjelmalla ja kaikilla ohjelmilla. Ja totta kai taas paikallinen tekninen tuki auttaa sitten näissä lisenssiasioista, eli tuosta supportia painamalla niin pääsee sitten varmasti saa ratkaistua ongelman.